Mä olin 14. elokuuta kuvaamassa Kodakin Tri-X 400 keskiformaatissa, eli 120 filmillä. Tulee vielä video, missä mä kuvaan Kodak Tri-X 400 35 millisellä. Se tulee erilliseksi videoksi. Mutta kuvasin sitä sen 12 kuvaa, ja tässä oli mun mielestä parhaimmat 6. Mutta täytyy silti todeta, että on ehkä niin kuin kaikista niistä mustavalkofilmeistä, mitä mä oon kuvannut, niin kaikkein onnistunein siten, että kaikki negatiivit onnistuivat sekä joka ikinen kuva on valoisa, valoa on tarpeeksi ja kaikki on oikeastaan mun mielestä sen ansiota, että mä oon ottanut tämän tekniikan käyttöön, missä mä ensiksi sitä ympäristöä ja sitä kuvattavaa kohdetta tarkkailen järjestelmäkameran manuaaliasetuksilla ja sitten määrittelen asetukset sekä sen jälkeen lisään ne tähän filmikameraan. Ja ensimmäisenä meillä on tässä tää tämmönen lähellä oleva teollisuusalueen tommonen aitaus, jonka toisella puolella on jotain 2 säiliöä. Ja siinä näkyy tommonen tietynlainen lommo. Ja mun täytyy ihan ensinnäkin sanoa, että kompositio on mun mielestä hyvä. Se on keskellä niin kuin pitääkin. Ja huomasin yhdessä näistä kuvista, että kun zoomaa, niin on sellaista tietynlaista erilaista rakeisuutta, kun esimerkiksi huomaisi, että vaikka Fomapanissa niin ei ole sellaista, mitä tässä oli, sellaista Y-muotoista, kun oikein zoomaa, mutta paremmin näkyy tässä seuraavassa kuvassa, jossa kuvasin tällaisen. On aina jostain syystä halunnut kuvata McDonaldsin filmille. Ja mun mielestä tässäkin on tää kompositio täydellinen. Kerrankin tää mun hajalla oleva kolmijalka niin kun onnistui tässä, että tässä on niinku keskellä on toi McDonald's. Ja mikä muuten pitää lisätä, että jostain syystä tässä Tri-X:ssä on niinku valokuvissa nämä pilvet näkyy paljon selvemmin, mitä esimerkiksi Fomapan 400 ei näkynyt niin hyvin. Sitten meillä on tätä ruohikkoa tässä, ylikasvanut ruohikkoa, oikealla jotain lippuja ja joku tommonen huoltoasema. Kolmantena kuvana on samasta lokaatiosta tämmönen tässä ei ole kompositio niin hyvä, mutta kuitenkin halusin ottaa tuosta vanhasta sähkölinjasta tommosen kuvan. Siinä näkyy takana tommonen rekka, se on tuon peräkärry. Mä tykkään tosi paljon tästä Tri-X:n. Mun mielestä tää ei ole mikään siis maailman, tai en mä tiedä, on tää ehkä yksi maailman parhaimpia filmejä, vanhimpia, mutta kuitenkin tykkään tästä, että musta on mustaa ja tämmöstä, tässä on hieno meininki. Neljäntenä kuvana on tämmönen kiva kuva mun kissasta, joka ja jostain syystä en tiedä minkä takia, tää jostain syystä on täydellisin näistä, vaikka nämä kaikki on mun mielestä täysin 100% onnistuneita, niin tässä ei ole mitään jälkeä. Ja sen pitää lisätä tähän, että jostain syystä ei näy mitään sormenjälkiä tai mitään. Koska kun mä asetin pimiössä negatiivit tuohon Pattersonin tankkiin, niin se oli hyvin erilaista se rakenne. Se oli paljon jäykempää ja voimakkaampaa se filmi kuin esimerkiksi Fomapan, joka on sellaista tosi kevyttä ja sellaista helpompaa tavallaan, mutta tää on kestävämpi tää Kodakin Tri-X fyysisesti. Sitten on tämmönen bussipysäkki. Tuottune takaa kauempaa pari pyöräilijää ja
Se on jotenkin hienosti niinku tuo maisema, siinäkin näkyy noin pilviä. Sitten on, olisiko viimeinen kuva, niin tää lenkkipolku. Tää oli mun mielestä semmonen, kun mä olin kuvaamassa tätä, että mä ajattelin, että tää epäonnistuu, mutta loppujen lopuksi tää on erittäin hyvin onnistunut, vaikkakin niin kuin huomata, että tässä on tosi paljon puita ympärillä, ne on korkeita, luo paljon varjoa. Auringonvalo kylläkin tulee tuolta takapäin, mutta mun mielestä tosi hyvin, en muista mitä aukkoa tässä käytin, että olisiko ollut joku 11 tai jotain. Ja sivulla olevat kasvillisuus tai joku niin kuin näkyy tosi selkeästi. Tää on oikein hieno kuva. Sitten on viimeisenä tämmönen. Tässä niinku huomaa, että kompositio ei oikein toiminut. Tai siis tää kolmijalka, niin se ei ole kyllä tasapainossa, se huomaa aivan selkeästi. Niin tuolla keskellä kuva on tommonen yksinäinen kasvava puu. Ja siinä menee semmonen pieni puro se vierestä. Ja sitten on metsää takana ja sitten on toi valtava taivas tossa. Niin tää on jotenkin hieno kuva. En osaa selittää miksi. Mutta tämmönen on tosiaan mun ensikokemus Kodakin Tri-X 400. Ja en malta odottaa, että millaisia kuvia tulee sitten 35 millisellä filmillä.